Moikka moi ja terveisiä Keski-Suomesta. Täällä on jo pikkasen paljon vihreämpää kuin mitä meillä Pelkosenniemellä. Aivan on siis kesäisen näköistä. Ja mä ajattelin, että tänään käytäisiin läpi tai puhuttaisiin siankärsämöstä vähän, koska täällä kasvaa tämmöisiä tosia pieniä ja söpöjä siankärsämöitä. Ja siis siankärsämölle, siis täällähän on paljon semmosia kasveja, mitkä näyttää aika samanlaiselta. Esimerkiksi toi pietaryrtti tai sitten kumina. No ainakin ne, missä voi erheentyä. Mutta siankärsämölle tyypillistä on se, että vaikea kohdistaa. No. Mutta siis tässä varressa, no hetkinen kun hän löytää. Noin. Varressa on ihan selkeästi tuommoista niinku karvaa. Niin se on se, mistä tunnistaa sen lisäksi, että siankärsämö tekee tämmöistä niinku pientä hörselyä tänne. Eli siis nämä lehdet on hyvin pieniä ja hyvin tiiviisti tälleen. Pietaryrtissä ne on isommat välit ja kuminassa selkeämmät välit ja niistä puuttuu sitten se karva. Jos haluaa siankärsämöä käyttää niin kuin ruokana, niin ne lehdet kannattaa kerätä justiin suurin piirtein niin kuin tälleen ihan pienenä. Koska sitten kun ne kasvaa, niin niiden maku muuttuu semmoiseksi tosi voimakkaaksi. Niin sitten se saattaa olla jo monelle vähän niin kuin liikaa se maku. Mutta tälleen pienenä ne on parhaimmilla ja sitten aikuisena niitä lehtiä ja kukkia voi käyttää sitten kosmetiikan ainesosina tai mausteena, mutta sitten sitä kannattaa kyllä käyttää tosi hillitysti.